No niin. Tervetuloa taas tänne Petrin salaattikouluun. Ja älkää please vihatko mua, jos nämä jotkut kasvikset on mennyt vähän pilalle. On ollut jaksamattomuutta ilmassa. Ja tämänpä vuoksi, mä en edes tiedä miksi mä teen tämmösen videon, mutta mä teen kuitenkin, niin tämänpä vuoksi ajattelin katsoa vähän näiden vegejen tilanteita täältä, että en sulje kuitenkaan pois mahdollisuutta, etteikö täällä olisi ihan jotain käyttökelpoistakin kamaa vielä jäljellä. Haju, maku, no en tiedä, kyllä ton pitäisi olla aika hyvä. Sitten täällä on tämmönen, kun on aina niin laiska, niin ei meinaa jaksaa noita salaatteikaan loppuun asti tai noita sipuleita loppuun asti leikellä. Ehkä jos tosta leikkaa ton... Leikkais ton pilaantuneen vähän pehmeämmän osan pois, niin kun ei nää kuitenkaan ollut vielä kauhean kauaa täällä jääkaapissa hengailemassa. Niin mä ajattelin, että tosta vois kyllä saada vielä ihan käyttis. Leikkais kato tosta vaan ton pois. En mä tiedä näettekö te. Voi vitsi, tää onkin stressaavampaa kuin mitä mä kuvittelen. Kyllä mä luulen, että noista saadaan ihan hyvä salaattipohja. Sitten otetaan täältä toi salaattikulhon kaltainen juttu. Ja Ei aloiteta helpoimmasta, vaan aloitetaan vaikeimmasta. Kato, kun mä en myöskään, ei ole armeijaa käytynä, eikä rippikoulua, eikä kesäleiriä, niin en osaa kuoria perunoita, enkä osaa tehdä oikein mitään muutakaan, niin mites me otettais tää nyt pois tästä? Tolleen ainakin saadaan jotain pois. Kato, kun ei ole armeija käytynä, eikä oikein mitään muutakaan. Life schoolen vaan. Näin. Hitsi, mua harmittaa, jos se video ei nyt tallenna. Tästä tuli jo ihan paska video, mutta ei mahda mitään. Otetaan tosta pienet pois, niin sit se ei mene hukkaan toi paprika, mikä oli jäänyt masennuspäissään tonne unholaan. Noin. Nyt meillä on aika paljon käyttiskamaa siinä. Mä varmaan leikkaan vielä sormenikin, kun mä oon niin hermostunut. Ei ole rela fiilis. Ei ole pomppu fiilis. Katsokaas, kun on ollut vähän näitä helteitä ja alkoholismin, voi vittu, alkoholismin jälkeistä masennusta tässä, niin ei oikein meinaa nämä asiat sitten sen vuoksi luonnistua. Noin. Mutta jospa leikkaan tästä suorassa lähetyksessä käden paskaksi, niin on siinäkin sitten jotain ilakoimisen aihetta. Tästä saadaan kato hyvä, mun mielestä ainakin ihan hyvän potentiaalisen oloinen salaattipohja. Kato, kun alkaa tälleen hyvissä ajoin tekemään salaattia, niin ei tarvii kiiruhtaa. Tosin mä kyllä kiiruhdan, kun mä oon hermoissani. Vastaleikatun kurkun tuoksu on ainakin aika voittamaton. Eikä ton paprikankaan pitäisi vielä kauhean heikossa hapessa olla. Saakeli, nyt tästä kyllä tulee selkävaivojakin. Ei olisi pitänyt tehdä koko juttua ollenkaan. Nyt masentaa jo aika paljon. Jahdistaa. Noin. Noin. Niin katsokaas, en ole keksinyt mitään tapaa, millä sen salaatin saisi hyvänä pidettyä, mutta kai siihen jonkun kelmun voi laittaa päälle sitten, niin se on ainakin hyvä alku tämmöselle salaattivermeelle, salaattikamppeelle.
Niin samalla te saatte niinku videon ja mä en heitä haaskuuseen näitä kasviksia, mitkä löytyivät. On muuten ihan sairaaloisen kuuma ja paha olo. Kai tää on joku haastemalla. Kasvikset, mitkä löytyivät jostain kaapin perältä, niin en tiedä yhtään. Jos ne on pahaa, niin sit ne on pahaa, mutta mä laitan ne nyt kuitenkin tänne niin saa sitten hyvän vegehomman alun siitä. Ja tämän tomaatin pitäisi kans olla ihan fine. Tsekataan se. Ja siis mähän en osaa, enkä niin kuin osaa mitään tehdä, enkä osaa edes elää, mutta se johtuu varmaan tuosta vääristyneestä itsetunnosta, kun on tullut ryypättyä tuossa juhannuksen tienoilla 4 päivää. Saattaa olla itsetunto vähän vinossa asian vuoksi. On tää vähän pehmentynyt. Toivottavasti se ei olisi kauhean pahaa, kun se on näin rumasti vielä löllööntynyt. No tostahan mä voin ottaa hei sample-palan. Niin mä voin sitten kertoa teille, että onko tämä virhe. Hei! Aika mehukkaan oloinen tapaus itse asiassa. Nyt nämä kasvikset ei mekkään hukkaa. Mieti, jos mä olisin antanut niiden vaan löllöintua tuolla masennuspäissä, niin onpa vaikea leikata. Hyppivät ties minne. Jos mä olisin antanut niiden löllöintua tuolla masennuspäissä, niin me oltais kaikki hävitty. Mä en olisi tehnyt tätä helle videota. Suvisalaatti videota. Kaikki olisi hävinnyt. Veket olisi mennyt hukkaan ja ei oltaisi saatu videoa. Mun pitää mennä seisoo tonne ulos. Aika moneksi tunniksi, että mä saan tää upattua. Mutta tässä on kuitenkin tämän päivän kasvikset. Olisiko täällä vielä jotain? Tota ei käytetä tänään. Annetaan noiden säästyä, mutta tästä punasipulista. Punasipulissahan on olemassa oikeaoppinen leikkaustapa. Ja mä en sitä osaa. Se on kuulemma silleen, että jättää sen tyngän leikkaamatta tuolta. Ja sitten vetää ne viivat melkein loppuun saakka. Niin sitten se pysyy niinku paikallaan eikä karkaile. Mut mä oon tottunut tekemään silleen, että perkele. Mä oon tottunut tekemään silleen, että siis tää ei oo hyvä tyyli. Mua ei kannata don't quote me on this, mutta tää ei siis oo hyvä tyyli leikata punasippe. Mutta on kuitenkin tälle illalle ihan hyvä punasippe sit kuitenkin. Okei. Mene siitä. Niin kato, tää on evostyle leikata punasippeä. Mä leikkaan ensin vähän. Ihan vähän. Näin. Sitten mä laitan ton syrjään. Se on se mun luovutuspala. Kato, kun mä en jaksa loppuun asti ikinä leikata. Ja sit mä otan tosta sivusta. Tällä tavalla. Ja sitten tuolta puolella. Niin eihän tää kovin... Miksiköhän mulla aina paasausräkä tulee? Ei tää kovin käytännöllinen tyyli ole verrattuna siihen, että jättäis ihan juureen asti leikkaamatta. Mutta tästä kuitenkin tulee ihan käyttistä punasipulista. Noin. Nyt saadaan kattokaas vähän Essential Aromas. Noin. Ja sitten otetaan tää jäljelle jäänyt puoli. Ja kamppaillaan vielä sen kanssa. Ui, se meinaa mennä. Mä en nyt tiedä mitä mä teen oikeesti. Meneekö tää ihan väärinpäin? Menee. Voi kakka. No mut pääasia kai et yrittää, ettei me...
Mitä sen sanois? Hui! Leikkaa se! Leikkaa alaspäin! Mene alaspäin! Mene! Hyvä. Niin, nyt tuli tämmöstä huonoa palaa. Kato tätä, se on kun ei ole armeija käytynä eikä ole miehisyys muodostunut sen armeijan kautta. En mennyt sinne simputettavaksi kun en uskaltanut, niin nyt ei osaa edes punasipulia leikata. Voisinpa käynyt armeijan. Armeijassa olisi varmaan oppinut uimaankin, mutta kun mä hyppäsin kesäleirille heti syvään päähän, niin siihen loppui mun uimiset sitten. Loppui oikeastaan kaikki saman tien. Mut joo, kattokaapas, nyt tulee punasippeja kuitenkin. En tajuu, miksi mä tein tämän videon, kaduttaa ja mä... osuin kynteen tasoja. Se on hyvä, kun ei aina porata käteensä. Varsinkin kun hermostuu, niin sit meinaa porata käteensä. Tästä videosta tuli fiasko. Oli tarkoitus esitellä teille hyvän tuulista leikkaajaa, mutta lopputulema olikin masentunut. Masentunut leikkaaja. Noin. Kun ei se osannut sitä punasipulia leikata perunoita.